No niin, moi moi, ja siitä huolimatta, vaikka mä viime kerralla lupailin, että nyt mennään sitten tällä videolla, niin tai seuraavalla videolla mennään osoittimiin, niin mä pyörän taas puheeni, ja nyt mä päätin, että kerrotaan tästä breikistä ja kontinuista. Mä viime kerralla tajusin siinä sitä case-lausetta tehdessäni, että kun siinä on se break, niin mä en oo sanonut sitä sanaakaan vielä. Ainakaan C-puolella Pythonissa mä taisin jotain mainita. niin mä ajattelin, että mä nyt käyn tämän breikin, ja sitten toinen tällainen, niin kuin tavallaan nämä menee niin kuin pareittain, niin tämä continue on toinen tämmöinen, jota käytetään näissä. Eli näillä breikillä ja continueilla me voidaan niin kuin hallita näitä luuppien läpikäyntiä tai luuppeja. Eli me voidaan breikkailla ja sitten jatkaa niitä. Ja mä käyn tässä nyt tämmöisellä lyhyellä esimerkillä nämä läpi, että kaikille nyt tulisi niinku käsitys siitä, että miten nämä toimii. Ja nämä nyt on periaatteessa ihan samat melkein missä muualla tahansa ohjelmointikielissä. Että kun nämä kerran oppii tämän logiikan, niin sitä voi käyttää sitten monessa muussa kielessä. Niin käydään nämä nyt tämmöisellä esimerkillä läpi. Ja mä oon tehnyt tähän nyt tällaisen yksinkertaisen for-silmukka jutun, että se alkaa nollasta ja menee vitoseen asti, eli jatketaan niin kauan kuin i on pienempi tai yhtä suuri kuin 5, ja sitten jokaisella loopilla nostetaan, tai jokaisella stepillä nostetaan iitä yhdellä. Ja sitten joka niin kuin kerta niin kuin printataan toi i toho. Ja sitten kun luuppi loppuu, niin sitten me kirjoitetaan sieltä, että loppu ja return nolla. Eli ihan perinteinen tämmöinen ohjelma, luuppi, for lause. Ja nyt jos mä, no katsotaan nyt, jos mä ajan tämän ensiksi, niin mitä tapahtuu. Niin se tekee justiin sen, mitä pitikin, että se nollasta vitoseen tulostaa ne luvut, ja sitten se tulostaa sen loppu sieltä. Näin. Ja nyt me voidaan sitten katsotaan se breikki nyt ensiksi. Eli mä voin tähän for-silmukan tuohon varmaan kannattaisi muuten laittaa tabulaattoriin, ne näyttää ehkä paremmin. Elikkä mä voin laittaa tähän nyt, eli mä tarkistan ensiksi tällä if-lauseella. Mä laitan tähän nyt, että väärinpäin. Eli if toi i on vaikka kolmonen, niin mä laitan sinne, että break. Ja mä en tässä nyt käytä mä laitan nyt tähän tarkoituksella, niin mä laitan näitä aaltosulkuja tänne ifiin, koska tässä tulee vaan tää yksi lause, tämä break, niin mä en käytä siinä. Eli se jotenkin näyttää mun mielestä hienommalta, kun täällä on kerran täällä forissa jo nämä sulut. Itse asiassa, jos fori printtaa ainoastaan tän, että siellä on se yksi rivi, niin näyttäähän se niinku paremmalta, jos ei siinä ole noita sulkuja, sen täytyy myöntää. Et senhän takia Python on esimerkiksi niin kaunis kieli, että siellä ei tarvitse noita sulkuja laittaa joka puolelle. Mutta silloin, jos me lisätään tänne niinku forin sisään jotain, niinku jos mä lisään tätä ifi, eli sen tulee lisää näitä rivejä, niin silloin meidän pitää muistaa laittaa ne sulut. Mutta mä en nyt laita sulkua tuohon, koska tämä breikki niinku no, mä näytän sen hetken päästä, mutta mä teen nyt tällä lailla, ja katsotaan, mitä tää nyt tekee. Elikkä se tulostaa nollasta kakkoseen, ja sitten se tulee tähän kohtaan, ja se tarkistaa ton niin kuin jokaisella stepillä, että mikä toi i on. Niin siinä on, että i on kolmonen. Aha, se pätee tällä kertaa. I on nyt kolmonen. Mitäs mä sitten teen? No, break. No, tää break tarkoittaa sitä, että
me lopetetaan tää Silmukan käyminen. Elikkä me hypätään tästä, tän sulun, me hypätään niinku tähän seuraavalle riville, elikkä tähän. Ja jatketaan tosta printistä. Elikkä me lopetetaan tuo blogin käyminen, me keskeytetään se loopi. Ja nyt sitten se, että mä en tänne laita nyt näitä sulkuja, koska... Tai siis tänne aaltosulkuja. Mä nyt näytän vielä tämän, että tää tulee kaikille nyt varmasti selväksi. Että jos mä nyt laitan... mä otan ton breakin tosta pois ja mä kirjoitan sen vaikka... Mä kirjoitan sen tänne. Niin tota... Niin tämähän on ihan oikein, mutta mun mielestä tää näyttää vähän huonommalta tavallaan. Että tässä on liikaa noita sulkuja jo. Mutta jos me nyt tänne niinku... Tän breakin jälkeen... kirjoitetaan jotain, niin se on täysin turhaa, koska toi break keskeyttää sen. Tämän breakin eteen me voidaan kirjoittaa, että vaikka, että print f, tulin taas olevani pyyttönissä. Print f on tota, vaikka, että laskuri on... No mä nyt laitan sen vaikka sen kolme ihan tohon noin. Mä en vihti laittaa sitä niinku, että se kattoo tolta sen. Tai no voihan mä sen, niin, no eihän sen. Elikkä laitetaan se nyt ihan tällä lailla, elikkä oppimisen kannaltakin. Ja sitten mä laitan tänne, että i. Niin, nyt se tietysti tulostaa sen, eli jos me halutaan tällainen, että meillä on kaksi riviä täällä, niin silloin me voidaan laittaa noin sulut, mutta jos me laitetaan pelkkä breikki siihen, niin mun mielestä kannattaa jättää nämä sulut pois, koska mun mielestä on rumempaa koodia. Joo. Näin. Eli toi breikki niin kuin lopettaa sen. No, mitäs tää nyt tää continue sitten tekee? Elikkä mä kirjoitan tänne vielä niinku reikataan. Ja ajan sen nyt. Mä nyt näytän, että miten tää niinku. Elikkä se käy sen ja sitten se breikkaa sen. Joo, näin. Noin. No niin, mitäs tää continue tekee nyt sitten? Jos mä laitan tohon nyt... Breakin tilalla continue. Ja mä kirjoitan tänne vielä. Jatketaan. Niin tota, mitäs tää nyt tekee sitten? Toi jatketaan kohdalle. Tänne kannattaisi laittaa varmaan vielä tota... Väärin päin meni. Elikkä missä se nyt oli tuossa? Elikkä noin. Laitetaan tommonen merkki väli, toi rivinvaihtomerkki, niin nähdään se, että miten se toimii. Elikkä nyt tota... Nyt se jättää ton kolmosen tuolta pois. Elikkä mäs otan tämän nyt pois tästä kokonaan, kun se varmaan sekoittaa. Niin näkee paremmin. Elikkä toi oli vähän turha kikkailu, mutta pidetään se nyt tässä. Niin tota, elikkä se hyppää nyt ton kolmosen yli. Elikkä kun se tulee tuohon kolmoseen, niin se hyppää tämän yli, se niin kuin menee seuraavaan steppiin. Se tekee sen I++:n jo ja lähtee uudestaan täältä. Elikkä breikki lopettaa sen tuota silmukan kokonaan ja continue hyppää tavallaan sen stepin yli. Elikkä me voidaan jos meillä on joku niin kuin for tai file lause, jos me halutaan vain tietyt niin kuin ne stepit, niin me voidaan tuolla if-lauseella niin kuin tarkistaa, että ollaanko nyt siinä stepissä, mikä tulostetaan, ja jos ei olla, niin silloin tehdään continue ja hypätään se steppi yli. Elikkä nämä on niin kuin
breikin ja continuen erot. Eli breikki lopettaa sen loopin kokonaan ja continue hyppää sen stepin ja menee seuraavaan steppiin ja jatkaa sieltä. Ja ja nyt mä haluan näyttää sitten vielä yhden jutun, kun mähän mainostin, että tämän täältä voi ottaa tänne. Elikkä nyt menee taas, mites nää suutin menee. Elikkä jos me laitetaan tohon nyt i++, joo. Elikkä kun mä sitä mainostin, että me voidaan niin kuin kirjoittaa toi i++ niin kuin tänne. Et me voidaan ottaa se täältä niin kuin tästä for-lauseen esittelystä pois ja kirjoittaa se tänne. No, mitäs nyt tapahtuu, jos me tehdään continue? Mä otan vielä tuon pois, niin tää nyt niin kuin selvittää meille sitä. Tää rivi on tässä nyt hyvä. Niin nyt katsotaan, nyt ajetaan tää, niin katsotaan mitä tapahtuu. Elikkä tuosta. Niin se rupeaa tulostaan laskuri on 3, jatketaan. Niin kuin päättymättömässä loopissa. Pitäisiköhän mä ottaa sitten. Nyt menee kikkailuksi. Mä otan tämän pois, niin näette paremmin. Koska se, mä en tajunnut, että se menee noin nopeeta tuohon. Totta kai se menee noin nopeeta. Elikkä nyt se niinku tulostaa 1, 2 ja 3. Sitten se menee tähän if-lauseeseen. Ja et i on 3. No mitä tehdään? Continue. Se hyppää tämän kohan, elikkä tämän rivin yli. Elikkä se ei missään vaiheessa laita sitä i++, elikkä nosta sitä laskuria 1, vaan se tulee uudestaan tähän, katsoo, että i on edelleen 3, continue, hyppää yli. Se jää niinku tavallaan pyörimään tuohon koko ajan. Eli mun mielestä for-lauseessa on kerran mahdollista kirjoittaa, tai siis for-lauseen se perusjuttu on se, että se kirjoitetaan tänne. Niin tällaisia asioita niin kannattaa se tehdä täällä, että ei kannata ruveta kikkailemaan, jos ei ole ihan niin kuin mitään sellaista syytä. Mutta sitten jos on, niin sitten tietysti täytyy, eli se pitää sitten niin kuin nostaa tässä se i. Eli kun se jatkaa sitä, niin se ensiksi hoitaa sen, että se i nousee 1 ja sitten se jatkaa vasta, että se ei jää siihen ikuiseen loopiin. Jos se kasvattaminen tehdään vasta täällä, tai se plus, niin se jää ikuiseen silmukkaan. Se ei koskaan pääse siitä arvosta yli, joka laukaisee tämän rivin. Joo. Tämmönen huomio tässä. Huomasin tätä tehdessä ihan tässä livenä, että tämmönen on, niin mä päätin näyttää tämän tässä. Joo, mutta ei siinä mitään. Tämä oli nyt continuista ja breikistä, ja nämä tosiaan toimii aika pitkälle kaikissa ohjelmointikielissä, että tämä logiikka, että näillä pystytään näitä looppeja niinku hallittamaan. Että jos me halutaan niinku keskeyttää se loopin suoritus, tai sitten jos me halutaan hyppiä sieltä niitä steppejä yli, niin tehdään tämä näillä. Joo, mutta laittakaa kommenttia ja painakaa likeä, ja seuraavalla kerralla sitten toivottavasti mennään niihin osoittimiin, jos ei mulla nyt satu jotain, unessa tulee taas jotain ideaa, että katsotaan jotain, no ei vaiska. Joo, mutta katsotaan niitä osoittimia seuraavalla kerralla. Joo, kaikkea hyvää, moi!